Moikka! Eli me ollaan tänään täällä tekemässä teille Chubby Bunny Challenge, eli mä oon Jasmine. Ja mä oon Liina. Ja meidän Chubby Bunny Challengeissa on pieni twisti, eli me ei sanotakaan jokaisen vaahtokarkin jälkeen Chubby Bunny, vaan me sanotaan joku yliopistotermi. Ja meillä on näitä termejä täällä, eli nostetaan täältä sitten joku satunnainen termi teille. Joo. Onko se valmis? Joo, aloitanko mä? Joo. Okei, okay. Eli ensin eka vaahtokarkki. Sitten voit nostaa joku termi. Joo. Kauppatieteiden kandidaatti. No niin, sehän oli osuva. Kyllä. Sun vuoro. Fuksi. Sitten toka. Professori. Tulis vaan kaikki nämä pitkät tähän alkuun. No niin. Pro-gradu-tutkielma. Judika. Ehkä mä saan sitten teidän ainejärjestön tässä kohta tienoon. Katsotaan. Nyt tuli amanuenssi. Unohdin laittaa vaahtokarkki. No, ota te tuohon. Otetaan uusiksi. Joo. Vai otaks mä kokonaan uuden termin? Ota uusi termikin, koska se on... Joo. Aha. Oikeusnotaari. Eli 3-3. Nyt tulee neljäs. Kaselio. Pep Oodi. 4-4. Uppy. Kuudes. Musta tuntuu, että tää voitto taisi mennä nyt tänne Liinan puolelle. Nyt on todistettu, että Liinalla on isompi suu ja mahtuu enemmän vaahtokarkkeja. termit sujuu paremmin tällä kertaa. Joo. Ja lisää termejähän löytyy, että jos on paljon sellaisia, mitä esimerkiksi meidän puheesta kuuluu, mitä ei tunnista, niin löytyy meidän haeyliopistoon.fi-sivustolla. Siellä on koottu semmoinen yliopistosanakirja, missä on kaikki erilaisia sanoja, mitä tarvitaan yliopistossa. Joo, sieltä löydätte vaikka millä mitalla kaikki erilaisia sanoja, mitä yliopistoelämässä sitten esiintyy, kun tänne siirrytte. Joo, sen lisäksi kannattaa seurata meitä UF-lähettiläitä meidän sosiaalisen median kanavissa, eli meillä ollaan Facebookissa, Instagramissa ja meillä on blogi tämän YouTube-kanavan lisäksi, ja ne linkitetään tuohon alas. Ja jos te haluatte haastaa meitä vielä johonkin haasteeseen, niin heittäkää meitä haasteella. Joo. Kommenteissa esimerkiksi. Joo, me kyllä toteutetaan parhaan mukaan ja voidaan tehdä vaikka tämmöisellä pienellä yliopistotvistillä niitä. Jep. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moi moi!